Näyttää siltä, että on kisojen ruoka-aika. Ihan pieni hetki, odottakaas. Hyvää huomenta. Tänään on maanantai, vuoden toiseksi viimeinen päivä. Ja kello on jotain 20:05. En ole siis todellakaan aamuihminen, mutta noiden kissojen ansiosta, kun ne tulee tuohon päälle kehrää ja niitä pitää rapsuttaa, niin pääsee herää ehkä pikkasen paremmin aamuisin. On siis menossa 6 töihin, niin sen takia ollaan näin aikaisin hereillä tänään. Mutta mitenpäs ahkerammin maanantai voisi lähteä käyntiin, kun sillä että herää joskus vähän ennen 5 ja menee 6 töihin. Meille tosiaan tuli uusi kissa. Tuossa joulunpyhinä Oili tuli Armille kaveriksi. Oili on noin 3,5 kuukautta. Niin niillä on aika lailla tasan, tai itse asiassa on tasan 3 kuukautta ikäeroa ja se on aika hauska. He on tullut tosi hyvin toimeen heti alusta asti. He leikkii yhdessä etenkin aamuisin aika villisti ja nyt ne tuossa mun selän takana mussuttaa omaa aamupalaansa. Oili on aika kova syömään, tietysti se on vielä niin pienikin, että se on tosi kasvavassa iässä, niin välillä musta kyllä tuntuu, että se syö Arminkin ruuat ja Armi on vaan silleen okei. Mut katsotaan. Joo, Armi on nyt lähtenyt ja Oili syötiin omaa aamupalansa tuolla. Oili on tuonut tosi paljon piristystä meidän elämään ja ollut semmonen haluttu lisä tähän meidän arkeen. Ilmarilla on tänään vapaapäivä, siksi mä yritän olla mahdi hiljaa, koska Ilmari vielä tuon nukkuu obviously. Se ei halua herätä 5. Ja mä pääsen tänään siis jo 2 töistä, mikä on ihan superhauskaa, koska meillä on vähän juttuja, mitä meidän pitää tehdä. Lähinnä uutta vuotta ajatellen. Ja sitten ajateltiin mennä heti tosta 2 salille, kun siellä ei ole vielä välttämättä niin paljon jengiä, niin ei se mene kauhean ryysissä. Semmoista. Mä ajattelin, että mä ottaisin teet pitkästä aikaa tosiaan mukaan tähän päivään. Niin katsotaan minkälainen päivä tästä tulee. Nyt myös paada itselleni aamupalaleipiä syön ja sit pitääkin jo lähteä kohti töitä. Aamuraikas iloinen. Oikeasti pitää tsemppaa itseään vähän, että pysyy hereillä. Ja nyt jaksaa. Kello on kuitenkin vasta varttipäivä 6. Jos olisit jättänyt muistit ja ja en tosiaan voi siis kerätä syömään mitään tossa salin ja tänne kynsihuollon välissä, kun käytiin kaupoilla, niin nyt menen syömään tortilla. Täällä on siis ihan superkylmä, niin on tämmönen palaklava ja sitten tää mun tämmönen top-takki ja sitten mun puutit ja mun lempparisuosikki eli mun toi kollariasu. Pääsin himoon ja meidän pitäisi oikeasti siivota uutta vuotta varten, mutta pakko syödä ensin. Ja tässä on mun uudet kynnet. Tässä valossa ei ihan hirveän hyvin näy. Ne on siis tämmöiset vähän vaalean punertavat glitteriset. Ajattelin, että uusi vuosi alkaa hyvin näillä. Ja toi ääni on nämä 2 pösilöä täällä painimassa. Siinä on Armi ja Oili oletettavastikin tuossa jossain vieressä. Meidän kämppä on räjähtänyt, koska Ilmari teki ruokaa, me syötiin tortilloja. Tossa on by the way meidän uusi kissapuu.
Ja siellä on meidän pienet kissat. Siinä on Armi. Plus sen lisäksi me tehdään... Ja siinä on Oili. Niin uusi vuosi ruokii. Ilmari selittää täällä. Me tehdään uusi vuosi ruokii. Me tehdään uuden vuoden safkoja, me syötiin. Ja tässä on kaikki vähän sekaisin, niin täältä se nyt näyttää. Jep, koska sä oot sanonut, että sä haluat näyttää meiltä oikeesti paljon näin. Oikeesti life näyttää. Ja sitten tää pöytäkin nollasti saa. Ja tossa on mun salitreenikassi. Ja sitten rehellisesti tossa on Ilmarin vaatteita. Täällä on kengät, mitä sattuu. Posti on tullut. Ilmarin tuoli kesken lattiaa. Ai niin, sitten Ilmari on pennut sänkyyn. Meidän vaatekaappikin on auki. Ja Oili ystäväisemme on tiputtanut meidän jouluvalot. Ja ilmeisesti joku tuikkukippukin oli mennyt paskaksi. Kissalaifi. Hyvää huomenta. Näytän ihan samalta, vaikka on tiistai-aamu. Hyvää tiistai-aamua. Eli uuden vuoden aatto. Tässä ei nyt onneksi näe, mutta mulla on tullut 2 uutta finniä. Se ärsyttää, koska kello on nyt 6:30. Mulla alkaa 7 duuni, niin en todellakaan ala meikkaa tähän aikaan. Mä vielä nukuin, tai mä menin nukkuun myöhemmin kuin esim. Toissapäivänä. Niin musta tuntuu, että mä oon nukkunut huonommin, vaikka mulla alkaa tunnin myöhemmin täältä. Joo, en tiedä. Tuolla taustalla syö kissat, mä en tiedä kuuluuko se tässä. Ja nyt mä syön vaan siemen puoroa. Siis täällä ei ole mitään muuta mussattuna banaania. No. Ja sitten mun pitääkin lähteä kohti töitä. Niin mä nähdään varmaan kohta melkein jopa seuraavan kerran mun töiden jälkeen. Sitten mä menen salille. Tänään vuorossa jalkapäivä. Eilen oli vatsat ja kardio. Ja tänään jalat. Ja sit mä tuun kotiin. Otan päikkärit, mutta toivottavasti fiilis on vielä. Sitten joskus 4, kun mä pääsen himaan. Koska mä haluaisin tosi kovasti nukkua päikkärit, että jaksaa valvoa. Sitten mä fiksaan meidän kämpän vikat jutut siistiksi ja sitten tuleekin meidän vieraat. Kello on kohta 5. Kyllä, mulla on mennyt näin kauan. Mä pääsin töistä 3. Ja nytten niin otin 3 treeniä, sit kävelen näin hitaasti oikeesti. Mä pääsin kovempaa. Ja seuraavaksi suihku. Ja sit pitää tehdä jotain UV-järjestelmiä, koska meille tulee muutama kamu kylään. Niin mä lyllerrän mun kantamusten kanssa himaan. Niin me nyt varmaan jätetään moneksi tunniksi. Täydellistä. Tästä. Täällä ollaan pöydän alla. Ja kohta syödään viinirypäleet. Puoli minuuttia. Uusi vuosi. Miksi sä kuvaat? Ai sä kuvaat sitä. 0,5 minuuttia vielä vuoden vaihtumiseen. Kaikilla on viinirypäleet kädessä. Kaikilla on viinirypäleet. Saako? Ilmari. On. Let's go. Oh my god. 18 sekuntia. Mä en tehnyt tätä viime vuonna, tai siis tänä vuonna, eli mun vuosi oli paska. Uusi vuosi tulee olemaan ihan super. 10 sekuntia. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year. Jaha, helppoa. Missä kohtaa? Nyt vasta toinen. Ja sit 10 sekuntia. Eikö ne pitänyt niin nopeasti kuin Kolmas. pystyy? Ei kun 5 sekunnin välein. Kerrotaan missä kohtaa. No ei mitään väliä. Eikö 20 sekkaa kohdalla seuraa? Eikö 15? Mä oon nyt vähän hokas. Noniin. 20. Noniin. 25. Niin tässä pystyy Mulla on vähän edellistä. 30. Ai niin pitikö toivoa? Joo, kaikille kuukausille. Oh my god, mä en toivonut. Nyt olette jo puolesta välissä. 20 sekuntia enää. 15. Hei, musta tuntuu, mä oon vähän jäljessä. Mulla vittu loppu rypäleet. Joo, jäi yksi. Sekkaa enää. Joo. Sekkaa enää. Ja oli ihan helppo. Joo! Joo! Happy New Year! Okei. Käveltiin Skumpan kanssa aukiolle, jossa aiotaan nyt ampua raketti. Siinä on Ilmari. Siinä on Teresa.
susta musta semmoista tarkoa? Saaka, Onks sun silleen, että Feru ja Miro, joka aikoo ampua raketin. Mä sain siis joululahjaksi kuvausvalon, mutta mä oon unohtanut käyttää sitä. Joten saatte nauttia pimeästä näkymästä. mutta et sekin voisi olla periaatteessa täällä. Cheers to New Year! Jep. Ei yhtään kaljaa ei saadeta maahan. Hei, tää on hieno. UV. Mitäs toi nurtsi syttyy palaa? Ei syty, kun se on. Sitten ois paha juttu. Oh my god! Mä olin Sale ihan liian lähellä rakettia. Mä olisin tarvinnut suojalasi. Toi näyttää siltä, että toi tulee koko ajan enemmän mua päin. Se lähestyy! Oh my god, toi on hullu. Näytät hyvältä, tosi professionaali Ilmari. Oh my god.